Ja nyt sitten tehdään tämmönen pieni päivän potku. Katsotaan tosta. Niin, täällä olisi tänään muuten niin kuin nähdään tänne. Niin noi pitäisi laittaa hyvin ja sitten me uusitaan. Meillä on tämmösiä laadullisia XLR-liittimiä täällä ihan kohtuullinen määrä. Että kyllä näillä pärjää niin näitä pitäisi laittaa tuotantoon tänään. Tänään tuon mikseri kun vaihtui. Vanha mikseri muuten mikä on tuolla alla näkyy, niin sehän meni myyntiin mulla. Oulun mies osti sen, mä en muista kuka se nyt oli sitten, mutta ei se, tuossahan vielä se on, mutta joo, jos joku nyt ei tiedä mistä on kyse, niin 65€ oli hinta. Nää on hyvin hyviä karkkeja. Nää on karkkeja. Maistellaan. Tästä on pitkä aika. Pitun pitkä aika. Mä soin viimeksi näitä varmaan kesällä. Ja pitää ottaa. Tää on lempeitä vadelmia. Ja jos joku ei tiedä mistä on kyse, niin... Ei. Jumala. Ei pysty. Jumala. Poikki.